No niin, arvoisat katsojat, olemme tulleet juuri elokuvateattereista, missä kävimme katsomassa tämän ehkä kesän eniten kauhulla odotetun elokuvan The Naked Gun, eli Mies ja alaston ase. Oikeastaan jatko-osa, ei ole remake, niin, vaan niin kuin jatko-osa ja ohjannut semmonen äijä kuin Akiva Schaffer. Mies tosiaan niin kuin pitkän linjan Saturday Night Livein ohjaaja. Se on tehnyt muuten Saturday Night Liveien näyttelijöiden kanssa semmoisia yksittäisiä pikkuelokuvia, mutta Saturday Night Liveista hänestä niin tuli se. Joo, sen verran mäkin katsoin. Ei tosiaan, mä en ole todellakaan seurannut Saturday Night Livea niin tyyliin niin silloin 90-luvulla ehkä. Niin. Mutta niin ei ole kyllä pitkään aikaa tullut seurattua. Mutta tässähän sitten Frank Drebin Junioria näyttelee herra Liam Neeson. Ja sitten naispääosissa näemme sitten vanhan pitkästä aikaa Pamela Anderson, joka mulle tulee mieleen, edellinen juttu tulee toi Baywatch tulee mieleen. Joo. Ja se oli Dwayne Johnson elokuva. Kyllä sitten. se sen jälkeen taisi tehdä muuten Barbariankin. Ei, siis Barbarihan on paljon vanhempi. Onko mukaan? Eikö se ole 96 tai jotain? Siis Baywatch jo. Siis mä tarkoitan tää leffa. Joo, niin. Siis Baywatchihan on siis leffa. Mä en oo sitä leffaa nähnyt. Joo, sun kannattais katsoa, se on vitu hyvä. Niin mä ymmärsin. Joo, mutta okei, tää elokuva nyt sitten tosiaan niin kertoo siis Frank Drebin Juniorista, joka sitten alussa pysäyttää tämmöisen pankkiryöstön sitten. Ja tässähän on tää kohtaus, mikä trailerissakin nähdään, missä Frank Drebin on pikkutytöksi naamioitunut ja tappaa niitä sitten pankkirosvoja tällä. Mutta sehän on ihan oikeasti liittyy tähän elokuvan juoneen, että semmonen Blood Device-laite varastetaan tuolta pankin tallenholvista ja tämä kyseinen tallenholvin omistaja sitten myös löytyy kuolleena. Siis se kenen se holvi oli, se lokero oli, niin sen sisko sitten lähtee selvittelemään ja sehän on Pamela Anderson ja se oli tää Beth sitten oli sitten. Niin se joku Davenportti. Beth Davenport, just näin. Se sitten niin tulee ensin tänne Police Squadin toimistolle kyselee vähän, että mikäs homma, että veli on tapettu. Ja Frank Drebin lupaa sitten selvittää tämän kyseisen rikoksen. Ja jäljethän johtaa sitten sylttytehtaaseen, että siellä on tää Richard Kane-niminen äijä, joka oli semmonen vähän niinku tämmönen Elon Musk-äijä. Joo. Ihan selvästi. Niin, että se on tämmönen IT-alan mammuttiyritys, joka on sitten kehittänyt kaikessa hiljaisuudessaan tämmöinen laitteen, jolla voi calm people up or calm people down. Mielialasäätöminen. Niin. Joo, ja se sitten uutena vuotena yrittää käynnistää tämän laitteen sillä lailla, että koko kaupunki tulee hulluksi, tai oikeastaan koko maailma tulee hulluksi. Niin. Joo. Mutta eihän nämä Mies ja alaston ase elokuvat yleensä mitään juonielokuvia ole. Että tässäkin niin kuin, lähinnä niin kuin keskiössä on tämmönen yleinen kohellus ja sanailu ja absurdi huumori ja näin. Niin. No mitä mieltä? No kun ei ole odotuksia yhtään ollut, niin kyllä mä niinku sieltä löytyi muutama semmonen todella näppärä vitsi. Semmonen näin, mitä ei välttämättä ihmiset niinku tajua, että mitä se tarkoittaa. Esimerkiksi Janet Jackson-läppä oli yksi. Että kun se on niin suuttunut siitä Janet Jackson läpästä, että mitä tapahtuu vittu Super Bowlissa. Niin sehän oli 20 vuotta sitten. Joo. Ei minulle. Niin, jos muistatte mikä se tapahtuma oli, niin siinähän oli se tissinäky siinä. Että niin sitä ilmeisesti Frank Drebin Jr. on katsellut sitten videolta uudestaan ja uudestaan kyllä. Musta Liam Neeson oli hyvä. Ei siis, ketä muuta sä siihen olisit voinut oikeasti laittaa. No. Se olisi varmaan pitänyt olla lähinnä joku koomikko sitten, mutta mun mielestä Liam Neeson se oli just sitä. Mun mielestä Liam Neeson vähän niinku tekee ehkä, se ei yritä olla niinku Frank Drebin, vaan se on ehkä tekee pilaa niinku tästä Taken-hahmosta. Joo. Eli, ja mun mielestä ehkä, jos verrataan nyt Frank Drebinia ja tätä Frank Drebin Junioria, niin siinä missä Frank Drebin Leslie Nielsenin hahmo niin on semmonen vähän siis hölmöilevä, mutta hyvä sydäminen, mutta niinku semmonen mikä hölmöilyllään saa niinku asiat tehtyä, niin tässä tää Liam Neesonin Frank Drebin Junior, niin se on ehkä vähän tämmönen väkivaltainen mies ja siis hyvin tämmönen niinku ilkeämielinen mies. Ja mä en nyt oikein tiedä sitten, että no tietysti tässä on varmaan niinku elokuvan tekijät halunnut vähän uusia uria hakea
tässä, mutta ei tää mun mielestä kauhean sympaattinen hahmo kyllä ollut. Tää. Ei, ja siis ei tää kyllä ihan pienille lapsille, tai siis semmoiselle ihan niinku teini-ikäisellekään oo. Niin, jos mietitään, siis tässä on aika paljon toimintakohtauksia ja just tämmöisiä niinku hakkaamiskohtauksia ja siis semmoisia niinku humoristella tavalla väkivaltaisia kohtauksia. Niin, siis sehän repii siltä saatana yhdeltä kädet irti ja alkaa hakkaa niinku torso, tai sillä niillä irtonaisilla käsillä munilla. Ja jos nyt oikein muistelin, niin mun mielestä 2 ihmiseltä lähti pää irti tässä. Niin, ja yhdeltä lähti kädet irti. Niin siis se keltä lähti ne päät, niin oli vielä silleen, että se roikkui se pöllössä kiinni. Ja potki sitten pyöräilijöiltä päitä irti. Joo. En mä tiedä, siis niinkun... Okei, no sä sanoit, että ei ollut mitään odotuksia. Ei ollut kyllä mullakaan. Mutta niinkun, en mä kyllä mitenkään voi kehua tätä. Siis sanotaan, että tässä oli joitain ihan hyviä juttuja. Mutta niinkun suurimmaksi osaksi nämä vitsit ei kyllä ainakaan mulla osunut maaliin kyllä. Siis siellä on jotain niinku tosi kummallisia vitsejä. Okei, mä en tajua, pitäisikö tän olla hauska. Mutta toisaalta siinä oli kummallisia vitsejä, mikä mun mielestä oli oikeasti hauskoja. Ja tästä pitää ehkä mainita niinku ehkä kaikkein parhaimpana niinku tää lumiukko-kohtaus. Niin, siis Last Christmas-kohtaus. niin. Eli tässä on tämmönen rakkausmontaasi sitten, missä ihan niinku musiikkimontaasi, niin kuin yleensä tämmöisissä elokuvissa monesti on, mutta siinä menee jokin mökille ja manaa sitten lumiukko henkiin ja lumiukko tulee niiden sänkyyn kanssa leikkiin sinne ja sitten ne syö sen lumiukko ja se lumiukko kostaa. Se oli ihan vitu outo, ja se kesti koko sen biisin ajan. Joo, se biisi oli se We can stand this dream together, holding it forever, nothing's gonna stop us now. Siis, toi oli mahtavaa siis siinä, että okei, toi oli niinku mini-elokuva keskellä elokuvaa. Ja, siis tommonen, että okei, mä en olottanut tämmöstä. Esimerkiksi se oli ihan hauska se, kun siinä oli se, kun tää tämmönen flirttailupuhe siinä, että tää Frank Drebin ja sitten ne Beth puhuu, että minulla on kalkkuna uunissa. Haluatko se on keskeltä pinkki? Joo, mä ihan ehdottomasti haluan myös salmonella. Joo, ja siis se oli jotenkin niin kuvottava. Ja se jatkui pitkään siinä, niin kuin, joo, ihan hauska. Tällä. Ja olihan se suihinottokohta, suihinottokohtaus ihan hauska, koska siinä meni sitten koiran nussimiseksi sun muuta. Et se oli kyllä suoraan Austin Powersista nussittu se kohtaus. Niin kuin sä sanoit, niin kun mä rupean miettimään, niin siinähän on se, että Austin Powersin, sehän on joku nakki tai joku on siinä etualalla tai jotain. Niin. Ja hakataan ei kun toi tennismailla hakattiin perseessä ja mitä kaikkea siinä on. Se oli ihan hauska ja sit se oli kans ihan hauska se, kun toi Frank Drebin niin lavastetaan syylliseksi. Se on niin tyhmä, että se ei tajua sitä. Tiedätkö, että ota veitsi käteen. Puhu nauhuriin, että minä tein sen. Okei, joo, haluatko sä tänne? Niin. Ja siis niinku, muistaaksä sen kohtauksen, kun... just tultiin elokuvasta ulos. Mutta siis siinä, kun se Frank Drebin oli siellä autossa ja se ampui, se auto oli niinku automaattiohjauksella ja se ampui sen tuulilasin rikki. Sitten kaikkea niinku tuli vastaan sinne tiellä, niinku pellejä, millä oli ilmapalloja. Joo, mä tajuan mitä siinä haetaan, mutta musta vähän tuntuu, että hei, tää kohtaus, siis tää on 30% siitä, mitä se voisi olla. Niinku, jos se olisi vaikka ollut vanhassa alastomassa aseissa. Ja moni juttu tässä tuntuu sillä, että ei oikein mennä sinne päätyyn asti. Ei todellakaan. Mutta sitä lopusta täytyy sanoa sen verran, että kun mä oon ihan varmaan yksi isoimmista kamppailulajeja kautta vapaaotteluystävä. Niin jumalauta mä tunnistin puolet, ketä siellä oli niinku siellä kehäneessä vähän läheisyydessä. Niin mä tunnistin käytännössä kaikki. Eli tosiaan tässä on loppukähy, mikä sijoittuu vapaaottelumatsiin. Niin. Sitten, että siellä tapahtuu erinäisiä juttuja, mutta ei nyt varmaan tarvi mennä niin spoilaamaan. Ei. Sitten kyllä. Joo, no. Mulla ei enää merkitä mitään, mutta sen pitää kyllä sanoa, että siis tässähän oli cameoita oli kyllä paljon. Että oli. Toi Priscilla Presley nähdään yhdessä kuvassa. Weird Al Yankovic. Weird Al Yankovic. Hei, jos nyt aletaan miettiä, niin eikö se tee Weird Al Yankovicista ainoan ihmisen, joka on kaikissa näistä? Priscilla Presley kanssa. Niin, no joo, aivan. Mutta muuten siis ihan Yankovickin niin oli tosiaan ainoa. Joo. Ja sitten Dave Bautista oli. Joo, se oli ihan hauska rooli. Itse asiassa se oli ihan hauska rooli. Siinä oli Dave Bautista, mikä tuli
siellä niinku pitää sitä puhetta siinä ja sitten niinku ihmettä, että kuka tää äijä nyt puhuu. Ja sitten toi Liam Neeson tulee paskalta ja sitten sä oot hyvin vedetty puhe. Ei kyllä oikeastaan. Mä vähän mokasin pari näistä repliikeistä ja no ei se, hyvin se meni kyllä. Hyvä, ei se meni. Nähdään sunnuntaina. Ja sitten ne tyypit hyökkää sen kimppuun, että ei vittu, en mä edes ole tässä leffassa, että niinku, älkää mua hakata. Niin. Ihan hauska joo. Mutta suurin osa näistä vitseistä, niin kuin sanottu, mun mielestä ei kyllä toimia. No. Mä oon ihan varma, että tälle tulee jatko. Niin mäkin luulen kyllä. Että nyt ne aukaisee uudestaan tän ja miksei, no. Mä en tiedä, kyllä luulis, että tälle oma katsojaporukka löytyy, että... Niin, ja siis niinku, täytyy sanoa, että niinku, komedioita nykyään ei enää kauheasti tuu elokuvateattereihin. Ei tuu. Että siinä mielessä, jos niinku on hirveä komedian nälkä, niin kai se siinä mielessä on sillain jossain määrin suositeltava kyllä. Mutta niinku... No, mutta etenkään tän tyylisiä komedioita ei tehdä, siis ei oo tehty vittu vuosikausia. Ei todellakaan kyllä ole. Että siinä mielessä propsit kotiin. Ja propsit myös kotiin sieltä, pisteet kotiin siitä, että vittu tää ei ollut pitkä elokuva. Lopputekstit pyörähti niin varmaan 80 minuuttia. Joo, oli mutta mennyt. lopputekstikin piti saatana melkein kokonaan katsoa, koska se oli yhtä iso vitsi. Joo, ja siis täytyy sanoa vielä yksi hauska kohtaus niin, oli siinä. Mennään tosta yli. Että oli lopputeksteihin, niin kun oli tää otettu Naked Police Squadista, tää pysäytysruutu sketsi oli otettu. Eli ne on siellä niin jossain kylpylässä sitten. Hei, mitä vittu, kaikki pysähtyi. Nyt siinä vaan toistepäin, että tausta pysähtyi ja ne alkoi elää. Niin, että ne ihmettelivät, että miksi kaikki muut on pysähtynyt. Joo, okei. Se oli ihan hyvä. Joo. Se oli ihan hauska. Ja siinä muuten kuultiin sitten toi vanha tuttu musiikki. Kyllä. Siis muutenkin mä tykkäsin soundtrackista. Tässä oli hyvä poppia, semmoista kasaripoppia ja sitten Eniaa tosiaan alkoi tulee siinä lopussa. Kiinnitti sä muuten huomioon siis tää score-musiikki. Niin se oli semmonen niinku ihan toimintaelokuva. Joo. Että niinku vähän kummallinen ehkä. Ja tää oli muutenkin vähän kummallinen komedia, koska oikeesti lopussa alkoi olla aikamoisia kauhuelementtejä. Niin oli joo. Joo, että niinku, siis niinku just tää niinku sanoin, niin tuntuu vähän niinku skitsofreeniselta filmiltä. Niinku, onko ne yrittänyt olla niinku oikeasti toimintaelokuva, jännärielokuva vai niinku tämmönen screwball-komedia-elokuva? Vähän tulee semmonen, että okei. Ne hakee linjaa, joo. Sillisalaattilinja, että niinku... Johtuuko se sitä Saturday Night Live taustasta, ohjaajan taustasta vai ei? Zuckerillahan ei ollut mitään tekemistä enää vissiin tämän kanssa. Joo, ja Zuckerihan oli sanonut, että hän ei saa jo katsoa tätä. En yhtään ihmettele. Ja siis tämähän yritettiin tehdä jo siis 90-luvulla piti tulla se Naked Mission, missä olisi ollut Leslie Nielsen niin kuin Tom Cruise hommissa. Joo. Ja sitten 2000-luvulla... 2018 ne yritti viimeksi, mikä sitten roolin piti mennä Daniel Craigille. Ja sen leffan nimeksi piti tulla Naked Gun 4 ja It was Norbert's fault. Ja siinä vaiheessa tuli tää rasismi-asia, että alkoi tulee pinnalle, niin ymmärsin, että tuotantoyhtiö oli sitten, että okei, että tää ei nyt jatku tästä. Eli tää oli viimeisin Zuckerin yritys, kun se halusi niin tuonne herättää henkiä. Mutta miksi just nyt tää on tehty? Mitä sun mielestä, miksi tää on nyt tehty? Mä luulen, että tää homma on lähtenyt liikkeelle covid-aikaan jo. Niin. Että se projekti on lähtenyt siitä liikkeelle, koska siis ihan oikeesti niinku, joko oli vittu käsikirjoittajat lakossa tai oli tosiaan covidi päällä, niin sitten oli tämmöiset niinku tyhjäpäiväiset remakeit kautta niinku rebootit kautta jatko-osat niinku heräs henkiin. Niin. Joo, ja siis tää on nimenomaan tätä justi jatkoa tämmöiselle Hollywoodin niin kuin franchise. Tavoitellaan niin kuin vanhan ajan franchise ja niin kuin epätoivoisesti kaikki niin kuin tommoset, mitä kaikkea idioita niillä ikinä tuleekaan. Ja tää oli yksi näistä. No mitäs? Niin. Oliko sä sanomassa? Mä olin sitä, että mitä mieltä sä olit siitä että miten toimi Pamela Andersonin ja sitten ton Liam Neesonin kemiat. Ihan ok. Ja se mun mielestä jotenkin kamalan sweet, siis se, että ne on oikeasti löytänyt toisensa ilmeisesti kuvauksissa. Oikeassa elämässä. Ja siis se, että kerrankin on tämmöinen vanhoja ihmisiä tämmöisessä. Kyllä. Oliko se niin hyvä kuin Leslie Nielsen ja Priscilla Presley, niin no ei kyllä ollut. Suositteliko sä tätä elokuvaa? No, en mä oikein, siis jos sä oot nähnyt nämä kaikki muut aikaisemmat, niin
käykää nyt ihmeessä katsomassa tää niin pois alta. Mutta en mä nyt voi sanoa, että tää olisi mitään hyllykamaa. Joo, ei. En mä oikein usko, että tää tulee ikinä katsottua uudestaan kyllä. Mutta ehkä just tämmöisenä kesähelteinä, jos ei ole mitään tekemistä, sä oot vielä niinku vaikka elokuun lomalla, niin kai se siinä silloin menee, mutta niinku, näillä varauksin niin me suosittelemme sitä, mutta niinku, jos et sä yleensä tykkää komedioista tai et oo tykännyt niistä vanhoista, niin ei ole mitään syytä kyllä mun mielestä kyllä mennä kattoon tätä elokuvaa kyllä. Joo, tuskin mä tän näen enää uudestaan. Mä annan tällä 2,5 tähteä. Joo. Eli siihen puoleen väliin se niin vaan menee, että... Joo. En mä tiedä, no... Mulla kato paino se lopun, kun tunsi näki ne ottelijat ja sun muuta. Musta se on aina jotenkin siistiä, että oikeita vapauttelijoita saadaan niin oikeisiin rooleihin tonne elokuviin. Että... Joo. No mulle tää nyt ei mitään väliä. Niin. Mä sanon 2 tähteä ja siis kyllä tää on huonoin näistä alastomista aseista. Kyllä se joo. Kyllä se 3 on parempi, vaikkei sekään kauhean vahva ole kyllä. Ei ollut kyllä kauheasti porukkaa tuolla. Me oltiin niin kuin päivän, oliks tää nyt toinen näytös? Ja oliko varmaan 20 meidän lisäksi? Ehkä 20 ja nyt puhutaan Iisense salista kyllä. Ja... Tekee väkisin tappio pelkästään sähkökuluissa. Niin voi hyvin olla kyllä joo. Toi trailerit oli tässä sitten oli kyllä... Running Man. Joo, Running Man. Sitä mennään kattoon varmasti. Ja sitten oli toi Kyllä isäosa Lapissa. joo. Ja sitten oli tää Freaky Friday 2. Joo, ei saatana. Kyllä. Mutta se mikä oli positiivista, näitä mainoksia oli vähän. Noita oli alle 5 minuuttia varmaan yhteensä. Ja mä luulen, että se ei johdu siitä, että Finkino haluaa niinku palvella asiakkaitaan paremmin, ettei junttaa sitä täyteen mainoksia, vaan varmaan kyse on siitä, että okei, ihmisiä käy niin paljon vähemmän elokuvissa, niin siihen ei enää ole mainoksia. Kyllä, joo. Alright, hei, sinun vuoro kertoa, mitä olit mieltä alastamasta aseesta, ja jos et katsonut vielä niitä edellisiä videoita, niin katsohan ne nyt tästä sitten. Ja... Ei mitään, ja hyvät kesät, hei, ihan oikeasti, nauttikaa vielä kun kelejä on. Me palaamme taas. Noniin, hyvä, morjes.